Just ollaan pidetty tosi innostunut seminaari, jossa ollaan päätetty, että nyt viedään Keski-Suomen ruokasektori nextille levelille. Kertokaa, mitä tämä ihan käytännössä tarkoittaa. Mistä se ajatus lähti? No, se oli ainakin, Multialla oli päätetty, teillä oli valtuustossa ollut se, että aloittaa lähiruokaan. Joo, eilen hyväksyttiin just uusi kuntastrategia, jossa on maininta siitä, että me lähdetään niin kuin panostamaan siihen, että lähiruokaa ja lähituotteita tulee enemmän kunnan hankinnoissa. Otettua huomioon. Ja meilläkin päättäjillä tämä on ollut semmoinen teema, mikä siellä on paljon noussut esiin. Ja sitten lähdettiin miettimään siltä pohjalta, että kun kumminkin kuntien keittiöt aika paljon hankkii tavaraa ja meilläkin aika paljon paikallisesti ne ruokatarpeet, mutta esimerkiksi sitä leiväntuotantoa ei paikallisesti juurikaan ole siellä niin kuin koulujen esimerkiksi ruokalistoilla. Sitten, esimerkiksi jos Multia ja Petävesi laittaisi niin kuin siinä rahat yhteen ja alettaisiin tarjoamaan mahdollisuuksia paikalliselle vaikka kondiittorille. Ja sitten tätä kun laajennettaisiin muillekin sektoreille, niin voitaisiin luoda niin kuin mahdollisuuksia siihen sen niin kuin alkutuottajille toiminnan laajentamiseen. Ja siihen, niin, ylipäätään enemmän tietämys siitä, että me Multialla tiedetään, mitä teillä tuotetaan ja mitä muissa naapureissa ja Keski-Suomessa ylipäätään. Niin. No, ja Maijahan tässä on tällaisia tarinoita, mitä vaikka Maijalla on tässä. No, mun tarina. Pieni tuottaja Petäjävedeltä, joka rakentaa omaa elintarvikeverkostoa tilojen yhteistyön pohjalle. Mutta sitähän taas sitten julkinen sektori tarvii, että me yrittäjät annetaan vauhtia. Me annetaan täältä sitä vauhtia, millä löytyy ne raaka-aineet, että voidaan oikeasti tehdä niitä paikallisia tuotteita myös julkisiin keittiöihin. Hei, te olette kaikki alun perin kaupunkilaisia ja olette muuttanut Keski-Suomen maaseudulle. Tampereelta kun lähdin, niin en tiennyt mitä odottaa. Muutin Multialle viime vuonna ja olen niin kuin ihastunut aivan täysin siihen meidän pitäjään ja rauhallisuuteen ja hiljaisuuteen ja luonnonläheisyyteen, mitä siellä on. Eli olen itsekin positiivisesti äärimmäisen yllättynyt. No, meillä taas tarina niin, että haluttiin muuttaa maalle. Sinänsä kunnalla ei ollut väliä, mutta päädyttiin Petäjävedelle. Ja on ollut mahtava huomata, että miten paljon palveluja niinkin pieni yksikkö kuin Petäjävesi pystyy tuottamaan. Ja miten siis ne elämän perusasiat kaikki onnistuu siellä omassa pienessä kunnassa kuitenkin hyvin. Joo, ja itse 3 vuotta Petäjävedellä on Pesujen kanssa tässä asuttu ja aikaisemmin on kaupungeissa itsekin elänyt. Ja se on semmoista niin kuin turvallista. Lapset voi päästä pihalle ja niin kuin naapurusta tuntee ja harrastusmahdollisuudet on hyvät. Ja semmoista laadukasta, turvallista, perusarjen arjeolosuhteet, luonto lähellä. Sitten se asuminen on ihan selkeästi edullisempaa kuin jos mietitään niin kuin suuriin kaupunkeihin. Että kyllä se elämänlaatu, että se mitä sillä niin kuin palkkaa eurolla, paljonko sillä saa neliöitä, niin on se huomattavasti suurempi määrä, minkä sitä saa. Ja toisaalta sitten netin kautta niin kuin kaupunkeihin pääsee ja Petäjävedeltäkin hurauttaa sit puolessa tunnissa Jyväskylää, jos haluaa käydä leffassa. Etenkin tälle perheelliselle niin ihan niin kuin tosi hyvä vaihtoehto kyllä. Ja maailma on kuitenkin niin pieni että ja ehkä se, olen tosi tyytyväinen. Ehkä se, minkä niin kuin tällainen uutena maalaisena myös nostaisin vielä esiin, niin se yhteisöllisyys, mikä on niin kuin tosi iso tekijä pienillä paikkakunnilla, niin se on ihan erilaista kuin kaupungeissa. Maksuttomat harrastuspaikat meillä ja just se, että on niin kuin, no just se semmoinen tietynlainen yhteisöllisyys. Ja ei semmoista mitään pakkoyhteisöllisyyttä niin ole, mutta sitä on niin kuin aktiivinen ja kiinnostunut, niin, että ihmiset moikkaa toisiaan ja niin kuin postilaatikoissa on niin kuin nimet edelleen, mitä Helsingissä välttämättä ei kaikkialla enää edes ole ja muuta. Et on semmoista niin kuin, se on kyllä niin kuin tosi hyvä homma näin.